Höllä moi. Mä ihan alkua mä ajattelin tehdä videopostauksen, koska se käyttää kaikki. Ja todellakin videopostauksen silti ja kaikki kyllä todennäköisesti toivottavasti tajuaa sen. Joten ehkä te nyt pointista kiinni. Mä en jaksa kirjoittaa. Mä oon ihan älyttömän laiska. Mä toivon, että kuuluu tää ääni tässä, koska mä en oikein oo tähän koneeseen, tai niinkö en tiedä kuinka hyvin tää miten kuuluu, toivottavasti hyvin. Mä en tiedä kuinka hyvin tää näkyy. Mulle ainakin näkyy ihan okei. Hankala löytää talosta paikka, missä olisi edes jonkunnäköinen valaistus. Ja sitten on ikkunat tuossa taustalla, mutta ei näy ainakaan, että kuinka siistiä täällä on. Niin. Ja mä tosiaan on ollut nyt olin toisen viikon tetissä tuossa Kemin ammattikoululla pääosin. Oltiin niinkö hiuslinjalla, mutta sitten me saatiin myös käydä siinä kosmetologilinjalla näillä. Mulla kaveri oli ekat päivät, sitten tuli kipiäksi, eli mä olin siellä yksittäin. Mutta sillä oli kivaa, loistavaa. On pakko mennä käymään vielä se 9. loppuun, eikä se voi jäädä. Oli hillittömän raskasta. Viikkoiltiin pyykkiä ja laitettiin pyykkikonetta. Ekana päivänä mentiin pestä ja laittaa toistemme hiukset. Sitten tokana päivänä kosmetologipuolella siellä meidän piti lakata ja tehdä käsihieronnat toisillemme. Sitten mä oon ollut siellä yksin. Mä selvittelin, kuivailin semmoista mallipäitten hiukset. Mä sain keililakkaukset näkyy tähän näin. Saatin, että jotenkin mystisesti saatan itsekin hankkia se UV-uunisysteemin, koska äiti sitä kerran oli hankkimassa. Mutta meillä vähän jäi se. Sitten mitähän kaikkea. Viimeisenä päivänä sain vaihtaa, että lähdenkö tunnin ruokatauolle vai niinkö, haluanko lähteä 11:30 kotiin, mutta no mä lähden kotiin värjäämään hiuksia. Näette, se mulle löytyy noin, mä en varma, mutta mä veikkaan joku 50 € ja sitäkin hiustuotteita matkaa, että mulla kuulemma niin reipas. Mut joo, ja no tosiaan kuten näette, mä värin hiuksia, mä en tiedä näkeekö näitä kunnolla. Mä värisin mun juurikasvun, mutta mä oon sen tyylikkästi puolitellut värejä. Mulla oli tavallaan 2/3 niin normi semmoista blondausaineesta, sillä sai hyvin juurikasvun. Se ei riittänyt tänne alle. Mä oon vieläkin täältä tämmöiset tyhmän ruskeat, koska se oli se mustalainen juurikasvu, joka elää semmosena ruskeana vaakaraitana nyt mun hiuksissa, koska se ei vaalene yksinkertaisesti, vaikka sen mitä koittaisi leikata, mutta kun mä haluan kasvattaa näitä. Ja nyt mä oon tosiaan, näkyykö? Mä oon tästä niin, paskaset. Mutta nää on tälleen näin semmoset pastellisellaiset lilat. Ja noin täältä juuresta, pinkkeissä sitten se latvat pitäisi olla siniset, en tiedä, näkyykö, että valkeata paitavasti täällä ehkä. Ja no nyt se mitä tärkeää, että jotakin tähän näille. Mutta mulla on tosiaan hiustenvärit taas vaihdellut, kun mulla on sokkivärejä. Mulla on ollut pääosin pinkki. Nyt kyllä meni hermo, koska täällä jotenkin mystisesti näyttää olevan mullakin pinkit niin hiukset nykyään. Ihan omaperässä. No niin kuin siinä kaveripostauksessa, mun lärvi kanssa siellä mukana, niin mulla on ollut pinkit hiukset, joissa on ollut sinistä ja violettia seassa. Nytten mietin, että miten olisi niinkö pinkit hiukset vaikka violetilla tältä juurilta, sitten toisen päältä violetin hiukset, missä on tavallaan pinkki tältä juuri. Semmonen tuolla liukuvärittynä. En tiedä, jos katsoa. Tää lista, mitä tässä tehdään. Pitäisi tapeata ja reppaa huone. Pitäisi laittaa hiukset. Mun pitäisi saada aikaisemmin hankittua tähän näin huulikoru. Mutta no, äiti aloitti mulle, että mun pitäisi siivota huonetta ja vähän ryhdistäytyä. Mutta mä nyt siivon huoneen. Siinä meni 2 kuukautta.
että niinkö, no mä teen varmaan uuden huonepostauksen sitten, kun mä oon saanut sen huoneen rempattua. Ja kun multa on toivottu sitä talopostausta, mutta niinkö ihan oikeasti täällä pitäisi siivota. Ja no, en mä nyt muutenkaan tullut kiertää silleen niinkö porukoitteen sakumakkareita ja näin, mutta yleisesti tää on semi-jokkeessa kunnossa tää kämppävaihteeksi. Niin, mutta vielä miettii, että kuinka mä sen mukaan toteuttaisin. Ja kyllä ne tulee sitten ne seuraavaksi se kaveri ja sitten legentovaateasukokonaisuuksia näitä. Koska mulla oli semmonenkin about kuukauden ootus, että pitäisi pestä pyykkiä, mutta mä oon ihan aikaa saava ihminen. Sitten kun mä sain pari vaatekappaletta pyykistä, niin mä ehdin käyttää ne ja sotkin ne. Ja ne oli uudestaan pyykissä. Mutta joo. Niin. Ne. Sitten mä olin tosiaan nyt eilettäin ja oli taas perjantai nuokkupäivä. Normaalisti. Me vaan mengaltiin siellä. Syötiin. Meillä oli kivaa. Sitten taas illasta noin, oliko ollut 10:30 sen 12 me istuttiin keittiössä ja kuunneltiin ja mukana laulettiin kaikkea ihan omituista ja naurettiin niille yksi lauluesityksille. Mutta ja mä piirsin mun hieno poikeamisboksin sinne. Sitten mä jätin semmoisen muutaman esitellä sen tässä. Semmoinen hieno laatikko, mikä me piirrettiin, sisustettiin ja siellä kyltti kaikki suuri ylpeyden aiheessa sitten kiersi pöytää. Ja joo, en tiedä. Ja no, mä en tiedä, mitä tässä videopostauksesta oikeasti tulee, koska tää on niinkö eka kerta, kun mä yritän tämmöstä. Mä nyt teen tälleen hienosti putkeen tämän. Mä en tiedä. Mulla alkaa ideat loppua tällaisen paniikilta. Mitä mä teen? Onneksi mä yksin kotona koko päivän. Niin. Sillä se väliä. Mä näytän ihan tämmönen, mulla taas on hipserilasit. No joo, mä oon kans tilaillut kaikkea. Mutta mä en oo saanut. Ja sitten mulla olisi varmaan toukokuulta asti kaikkea, mitä mä mietin, että tää pitäisi näyttää. Mutta niinkö kupparia paitaa. Mä saan sen talvitakin vihdoin. Toppatakin. Ja mä oon ehtinyt jo käyttää sitä, koska Kevin ja Trooppinen ilmasta ihan asua näin päivän tasajalla. Kyllä niinku mantereella ikinä tuottaisi sadat tai mitään. Täällä on muuten satanut nyt kai tänä 103 päivää putkeen. Sitä peltikatta, ihan kun saa nukkua. Täällä on nyttenkin ulkona 10 astetta. Se lämpötila on ihan okei ilman, mutta en tiedä. En oo jaksoa käydä vielä ulkona, vaan lähtin koiran käymään pizzalla. Ja Liam on hyvä. Reipas tämmönen luontoa rakastava ihminen. On vammainen. Joo, mä ehkä voisin lopettaa tän ennen kuin mä avaan vielä enemmän sen ketään tähän mitään tai muuta vastaavaa. Joten goodbye!